Ja ei sitä ihan hirveän kauas tarvinnut ajaa, että ensimmäiset Vegasin häät tuli vastaan. 2 kilometriä. Ja ensimmäiset hääkemut. Se pitää. Lämmin. Ei mulla oikein muuta sanottavaa ole muuta, nyt on vähän lämmin. Nyt mennään tekemään sotasuunnitelmaa seuraaville päiville. Täytyy löytää joku ilmastointipaikka ja vähän ruokaa, niin se on hyvä. Joo, otettiin tosta majoitusta pariksi päiväksi ja tarvii vähän miettiä nyt, mitä tehdä, mutta tänään pitäisi vaatteet käydä vielä pesemässä ja varmaan vähän katsella mikä meininki täällä on. Ja siistiä taloja ja kaikkia juttuja täällä näyttää olevan. Siitä vaatepesua vähän tähän iltatuimaan vielä. Ja otettiin sieltä joku kämppä taas pariksi päiväksi ja pitää vaatteet pestä ja huomenna sitten ihmetellään, että mitä täällä Vegasissa oikeasti on. Ajettiin periaatteessa tuosta toi Boulevardi varmaan 10 kilsaa sitä ja on sitten muuten kaiken näköistä valoa ja joo, täytyy huomenna nyt sitten vähän uusin silmin käydä katsella, että tuota löytyy, mutta kuuma, siis vittu melkein 50 astetta lämmintä, kun 48. Se on kuuma. Se on oikeesti aika lämmin. Ei tuolla niinku ihan mitään hirveitä pyöräleikkiä, kun pitää lähteä tekemään, mutta katsotaan nyt mitä huomenna sitten. Pitääkö sitä vaan mennä kasinolle ja pelata kaikki lopukkin rahassa. Se voi olla ihan hyvä vaihtoehto. Voisi jopa voittaa. Saisi vähän tätä hommaa maksuun, mä vähän epäilen vaan, että siinä ei käy kun kasinolla lailla. Ja Las Vegas. Justiin käytiin vähän syömässä aamupalaa tai juomassa oikeastaan vaan aamukahvia tuossa huoltoasemalla ja tänään pitäisi vähän katsella, mitä täältä löytyy. Veti löytyi, joku oli telttailemassa tuolla. Tää on hyvältä paikalta. Joo, katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä sitten mennään. Ei kun 43 astetta nyt vaan vielä. Siis siitä taas päivällä lämpenee taas johonkin 4-5. No. You don't have 75 cents by chance? Ei oo rahoja nyt. Ei oo rahaa. Joo, siinä se Trumpin mökki nyt sitten on. Melkoisen pirtin se on tuohon kyhännyt. En tiedä. No on se melkoinen rakennus on. Ei ollut turnivainilla tällaisia nousuja. Kevyestihan nämä menee. Joo. Kyllä tää on vaan liian kuuma paikka, ei täällä pysty oikeesti tekemään yhtään mitään. Me ollaan tämän päivän, me ollaan ajettu varmaan 20 minuuttia, 30 minuuttia ilmastopaikkaan ja mitä me ollaan tämän päivän tekstää. Pikkasen ajoa, sitten täällä vähän huilaamaan johonkin kylmään ja nyt on joku 46 astetta lämmintä.
Ja mitä täällä oikein tekis? Kai täällä pitää pyöriä niin kuin täällä on kaikki muukin turistit ja kattelut. 10 astetta, kun olisi vähemmän lämmintä, niin olisi hyvä. No niin, ja uusi päivä. Las Vegas. Nyt tosiaan lähdettiin tosta majoituspaikasta, missä oltiin pari päivää. Otetaan halvempi pariksi päiväksi. Ja huomenna lähdetään käymään Grand Canyonilla. Se on joku retki. Koko päivän reissu se on sinne huomenna, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Mutta joo, nyt pitäisi tää päivä taas hengailla täällä kuumuudessa. Tehdä jotakin, en tiedä mitä, mutta varmaan sama kuin eilenkin, että ajellaan ja katsellaan paikkoja. Siinähän se päivä menee ihan kivasti. No niin, ja sitten yksi juttu oli se, että löytää Cybertruck, ja se on tässä nyt. Ja onhan se vähän iso laitos kyllä. Aika jännän näköinen. Ja vähän heti naarmujakin täällä on, mutta milläs tuota korjaa vaihtaa koko takakyliin? Melkoinen laite. On se iso. On se iso ja kyllä se on pakko sanoa, että rumakin se on kyllä. Mutta hyvä verrokkina mun pyörä tuossa vieressä, niin on se. On se iso. Joo. Mielenkiintoista. Ollaankohan me ihan oikeassa paikassa? Ollaan me oikeassa paikassa. Kasinolle ei kyllä mennä. Meillä ei ole rahaa hävittävää. No niin, ja se oli sitten 3. päivä Las Vegasissa. Ja nyt voi sanoa, että on Vegasia nähty nyt sen verran mitä tarviikin. Ja tuossa tuolla on ajeltu sun taasun tuolla ja katseltu vähän mitä kaikkea siellä on. No, siellähän on paljon kasinoita, isoja rakennuksia, hotelleja ja ostoskeskuksia ja kaikkea sellaista semmoista, mikä on jees nähdä. Mutta ei täällä kyllä kauempaa tarvitse olla. 2 päivää varmaan riittäisi ihan hyvin siihen, että sais vähän nähdä mitä kaikkea tuolla on. Mutta 3. päivä oli vähän ihan tylsä päivä. Okei, jaksanut tehdä mitään. Ja toki toi kuumuus tekee sen, että ei tuolla ihminen kyllä voi pihalla kauan olla. Mutta huomenna Grand Canyonille ja katsotaan millainen reissu siitä sitten tulee. Huomenta. Kello on 5 aamulla ja me nähdään nyt sinne Grand Canyonille katsomaan vähän mitä sieltä löytyy. Joku bussikuljetus sinne on ja muuta mä en oikein tiedäkään siitä. Bussilla me mennään sinne ja katsotaan vähän nähtävyyksiä ja mitä opasta meillä vissiin ei ole. Ei. Aika näin mä ymmärsin. Once again, Hoover Dam is to the left, just can't see it right now. We'll have front row seats on the way home. Grand Canyon. Mukava kun ei ole niin kuuma. Ei ole varmaan vähän 30 astetta lämmintä nyt. Kui kello on vasta 10 aamulla. Että varmaan tästä vielä lämpenee aika hyvin. No niin, siellä alkaakin näkymään vähän maiseman tynkää. Ja siitä vähän sitä maiseman tynkää. Melkoinen kanjoni. Täällä on kyllä siisti tää oravakin mikä täällä on. Kaikki vaan vahtaa täällä. Pientä oravaa ja tuossa on maailman hienompia kanjonimaisomia tuolla toisella puolella. Mutta tietysti on toi oravakin ihan siisti. On perkele pakko sanoa, että on kyllä julmettoman iso kanjoni. Julmettoman iso kanjoni. Kyllä varmaan jotenkin lukujakin voisin tähän niinku heittää, mutta enpä taas tiedä mistään mitään, niin Wikipediasta niitä voi sitten lueskella, että kuinka iso tämä nyt oikeasti on, mutta
Joo, minnekö se Sami meni? Onko iso? Oho. Where do you think? Joo, melkoinen paikka kyllä. Tää jotenkin, kun tää on niin korkealla ja paljon muotoja, niin on niinku hankala hahmottaa mikä on välistä. Tää on ihan käymisen arvoinen paikka. Suomi torille ja sille. Joo, se oli siisti toi Grand Canyonin reissu. Oli kyllä siistin näköinen paikka ja nyt lähdettiin takas tonne Las Vegasiin ja selvittiin jossain tällaiset route-kulkuun aikas. Joo. Grand Canyon, se oli siisti paikka. Se oli melkoinen kanioni kyllä. There she is. Wow! You take the kayaks all the way up to the red line over there. Harmittaako? Nyt varmaan. Mitä tää syö? Minne voi räjäytetään tämmönen purkki auki samalla? Niin, siinä onkin. Ehkä tää pitää jollakin puukolla hakata vaan auki. Se on multitulssa. Niin kyllä mä jollain sellaisella vaan hakannut siihen reikiä, niin se aukeaa sitten jossain vaiheessa. Mut se puukko on kyllä entinen sen jälkeen. Tässä voi nälkä tulla. No musta tuntuu, että sulla on nälkä, kun sä noin paljon näet vaivaa tämän asian eteen. Saisiko siellä ketjuna vaan? Ei kun ketjun katkaisemmalla jotenkin mullu. Joo. Niin tuolla vaan. Aukeis. Tässä on vaakin kohta. Tonnikalakin siellä on. Joo. Kyllä se pian on auki. Joo. Huomiseen mennessä. Joo, se oli sellainen päivä se. Käytiin siellä Grand Canyonilla ja se oli kokemisen arvoinen paikka, että ei ollut paskareissu ollenkaan. Kauan sinne kesti kyllä ajella, koko päivä meni aikaa ja muutama tunti siellä pelipaikalla, mutta eipä se mitään. Huomenna Phoenixiin sitten. Bussilla lähdetään aamusta sinne ja siellä sitten varmaan muutama päivä tai sitten vähän ajatuksena, että vois vaihtaa ne paluulennot aikaisemmaksi, jos ne onnistuisi, että pääsi sieltä Phoenixistä lähtemään, mutta täytyy nyt huomenna, eikö siis maanantaina sitten soittaa sinne KLM:lle ja kysyä, että onnistuisiko semmonen juttu. Koska täällä on niin kuuma, täällä ei voi tehdä mitään, kun on liian kuuma. Juteltiin tuossa vähän Samin kanssa vähän, että miten Sami innostui maastopyöräilystä, niin mitenkäs Sami innostut maastopyöräilystä? Oliko Tahko 240? Taisi olla. Mikäs pyörä oli? Se oli semmonen 26 renkailla jostain roskapöydästä, kun sattui semmonen romuosista. Vittu toi on kova kyllä. Siitä sitä innostus lähti sitten. Joo, mites pääskö maaliin asti? Ei. Mutta aika hyvin jos 3 kierrosta, kun sä ajoit kuitenkin. En muista ihan tarkkaan. Taisi olla 3 kierrosta ja olikohan 4 kierrosta oli se maksimi. Tai se pisin matka. 240 silloin. Joo. 26 ja roskista löydetty pyörä, niin se on hyvä. Hyvä lähtökohta.
Ja sinne meni pyörä. Kuski kyllä sanoi, että ei se ota sun bussiin tollasta, mutta se ottikin vaan. Mutta olisi se voinut ehkä pakata vähän paremmin, mutta ei jaksanut tuossa kelmoa nyt lähteä etsimään mistään. Eiköhän toi noin mene. Toivottavasti. Pyöräkin saatiin hyvin bussiin. Kylläpä ne tuossa menee. Toinen on tuolla Romulan takana. Mut se oli Las Vegasin nyt siltä osin sitten tässä ja Phoenixi. Ja mitä tähän loppuun voisi sanoa, että se mitä tapahtui Vegasissa jää Vegasiin. No ei se nyt mitään syntiä olla tehty, vaikka tää vähän syntistä kaupunki onkin, mutta eteenpäin. Ei se mitään passia tarvitse tuolta taloa rakentamaan. Silmällä kun katsoo vähän suurempia puolaravintoja, se riittää. No niin, Phoenix. Ja kolmas kerta kun tuli siis sellainen joku hiekkamyrskyvarpu. Tai niitä tuli siis aikaisempina päivinä jo, mutta kertaakaan ei tullut sellaista. Nyt on näkyväisyys aika huono ja ilmeisesti se on hiekka, mikä täällä vaan pöllyää, niin ei täällä oikein näe mitään. Puhelimeen tulee niitä varoituksia sitten aina, kun tällainen tulos. Oli jännä. Pakko todeta, että meitä on moneen junaan. Tuo on kyllä jäänyt siitä johonkin pysäkillä jo pois, mutta ihan hyvä meininki. Hyvä meininki on. Hi guys, what brings you today? Hello. Joo, tultiin katsomaan pyörälaatikkoja. Jos saatais vaikka lennot vaihdettua silleen, että päästäis täältä Phoenixista lähtemään suoraan kotia. Mut sitten taas eilen sinne soitettiin ja ne sanoi, että pari tuntia menee siitä päätöksestä, että paljon se tulee maksamaan ekstraa. No, meni yö ja eikä ole kuulunut mitään, mutta kysellään tää laatikot täältä varmuudeksi vielä valmiiksi, että sitten jos sattuu ne lennot saamaan huomiselle, niin on pyörälaatikot valmiita. Joo, ollaan tässä vähän isommassa ruokaupassa tähän ostoksilla ja jotenkin mä niinku ei mun huvita syödä enää mitään. Tää on niinku ruoka, mitä on tullut yli kuukausi täällä reissussa syötyä, niin se on ollut hyvin epäterveellistä ja hedelmät ja marjat maistuu tosi hyvälle, mutta täytyy ehkä niitä vähän ostaa tosta. Aluksi kysyttiin monesti, että mites toi kasvissyönti ja jenkit. Mä sanoin siihen, että no aina löytyy syötävää ja se on totta. Aina löytyy syötävää, ei mun ole tarvinnut niinku näläs olla. Että aina löytyy ravintolasta vaikka niitä ranskalaisia, mutta nyt ei pysty enää. Ja samaten Lifesaver, nuo hedelmäkarkit, niin pikkusen oksettaa kun katsoo tuota bussia hyvin. Se on ihan hyvä lifehack jos ei lukko on mukana, niin ottaa renkaan irti. Menee kauppaan se rengas kädessä. Jos tää pyörän tohon, niin ei tosta kukaan ainakaan ajamalla tuosta varasta. Voi. Mä haluan kotia. Alkaa valmistaa reissua, ei jaksaisi ollakaan enää. Tää kuumuus on vaan niinku, et voi huvita tehdä mitään. Se on vaan hankalaa. Joo, tää on aika pitkä reissu jo ollut. Vois kotia mennäkin jo. No niin, ja homman nimihän on se, että me lähdetään tänään kotia. Ja kivaa. Kiva lähteä kotia. Meillä oli alkuperäinen suunnitelma oli se, että me oltais
Meidän lennot oli varattu El Pasosta ensi sunnuntaina, nyt on tiistai. Niin me lähdetään täältä Phoenixista nyt sitten suoraan sitten tänään kotia. Lento on lyhkäsempi, yksi välilasku vähemmän ja nyt ei tarvitse matkustaa enää sinne El Pasoon, minne olisi 8 tunnin bussimatka. Niin aika paljon helpommalla nyt pääsee, kun lähtee vähän aikaisemmin pois ja ja on tässä nyt oltu jo reissuskin ihan tarpeeksi, että kyllä kotiakin on kiva mennä miettimään, mitä sitä seuraavaksi tekisi. Ja tosiaan, mitä sitä seuraavaksi? Mä laitoin muutama päivä sitten sen hakemuksen sinne Silk Road Mountain Raceen ja sehän oli loppuun myyty ja ilmoittautuminen oli umpeutunut. Mutta siellä luki, että jos voi laittaa anomuksen, jos haluat, niin on hyvä perustelut, niin pääsee ajamaan sen. Ja mähän sinne rustasin vähän tekstiä ja sieltä tuli myöntävä vastaus. Ei muuta kuin maksaa osallisuusmaksia ja tulla Kirgisiin ja vähän pyöräilemään taas. Mutta tosiaan se, että se ei oo kans halpa reissu nyt lähteä sinne ja miettinyt, että onko tässä mitään järkeä edes niinku ihan oikeesti niinku alata suunnittelemaan, että lähtis sinne. Mut tosiaan en tiedä, pitää nyt pari päivää miettiä. Se on tämän kuun loppuun asti se tarjous voimas ja koittaa nyt vähän miettiä, että mikä tässä olisi järkevää. Järkeväähän sinne olisi lähteä. Se olisi helkatin siisti reissu luultavasti sekin. Mutta että taas sitten ihan oikeasti onko sinne järkeä lähteä nyt. Nyt olisi mahdollisuus, miksi se lähtisi. Se tekisi taas vähän juttuja, että se olisi mahdollista. Mutta täytyy miettiä. Täytyy vähän nyt oikein miettiä, kun pääsee kotiin ja vähän rauhoittua. Matkamuistoksi ostin tällaisia paikallisia minigripusseja. On sitten pirun hyviä. Tää on paksua muovia ja tuplasulku ja kestää kiehuvan veden. Suomesta näitä nyt ei enää saanut, kun se S-kaupoista niitä sai vielä näitä hyviä pakastepusseja jossain vaiheessa, mutta nyt ei ole näkynyt niitäkään, niin otetaan sitten tällainen iso paketti matkaan täältä. Se lentokenttä. Olipahan säheltämistä taas tuon taksijutun kanssa. Käytiin hakemassa laatikot sieltä pyöräliikkeestä, missä käytiin eilen ja otettiin sitten Uberi siitä ja tilasin XL-kokoisen auton. Ilmeisesti olisi pitänyt löytää jostakin sellainen XXL-kokoinen auto ja sitten päästiin sillä tilatulla taksilla. Hauska juttu, että se käski perua sen tilauksen ja sitten maksettiin suoraan käpälään sille. Harmaa talous kukoistaa. Mutta tosiaan täällä ollaan ja nyt sitten vaan tulisesti kotiin. Ja vihdoinkin kotia kohti. Olihan siinä reissu. Oli reissu. En sinänsä valita niinku ruuasta, mitä ilmaiseksi tarjotaan, mutta tää on aika hauska. Tää on 1 ananaksen pala. Sitten onkohan toi vesimeloni ja tuo 1 pala, 1 salaatinlehti ja sitten koska tää jotain mangoa tai jotain vasta, en tiedä mitä on, mutta aika pieni söpö, pieni kippo hedelmiä. Gaulle. 8h48 en heure locale. Votre salle d'arrivée est située au terminal 2E, hall M. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Et nous vous prions d'être attentifs aux éventuels... Sitten viimeinen lento ennen Suomea. Pariisista. Aika olla kyllä vähän vittuläinen tätä matkustamista. Pian on eri. Vihdoin
Vihdoin Helsinki-Vantaan lentokentällä. Onpa kiva. Kiva tulla tänne. Niin, täällä alussa. On kiva tulla takas Suomeen. Kyllä vois sanoa näin. Joo. Kyllä tosiaan tossa oli vähän pitkään sitkeitä päiviä tuolla henkistä viimeiset päivät. Ei meidän oikein homma maistua, kun oli niin kuuma tehdä yhtään mitään. Ja nyt on hyvä fiilis. Ei mitään. Kiitos Sami matkaseurasta ja lähdetään joskus toistekin ajamaan joku siisti kisa. Pitempi ensi kerran. Niin, pitempi. Vitsi kun niitä ei paljon oo maailmassa. Kyllä näitä pidempiä löytyy kyllä, mutta tollasia kisoja ei ton tyylisiä välttämättä paljon pidempiä ole. Mutta ehkä tämä retki oli nyt sitten tässä ja oli aika siisti reissu. Toivottavasti näitä saa jatkossa tehdä lisää ja on varmaan, että saakin tehdä ja todella varmaan tuun tekemäänkin vielä kaikille tässä. Ja nythän se sitten tapahtui ekaa kertaa pyörä hukas. Ja oletettavasti se on Ranskas, koska ranskalaiset vissiin hukkaa aina. Tai siellä Pariisin lentokentällä vissiin aina hukataan kaikki, niin se on siellä luultavasti. Ja toivottavasti se on siellä, nimittäin sieltä se tulee niinku vielä vissiin huomenna aamuksi tänne. Mut jos on jäänyt sinne Jenkkeihin, niin sitten se tulee joskus. Ei siinä muuta mitään, mutta kun mun kaikki tavarat oikeastaan on siellä pyörälaatikossa. Yleensä otan aina sadettakin reppuun, koska silloin kun sataa vettä, niin on kiva olla sadettakin päällä. Ja nyt pihalla saa vettä ja mun takki on siellä pyörälaatikossa. Niin se vähän tässä harmittaa nyt virusti. Mutta eiköhän se... Toivottavasti se nyt olisi aamulla täällä sitten. Mutta kuitenkin on Helsingissä vielä yhden yön, niin ennen kuin mä lähden kotia sitten, niin se olisi aamullakaan hakea sen täältä sitten. Saa nähdä, kuinka käy. Tää on tämmöstä, joo. Mut juodaan juhlamokkaa. Se piristää. Täällä sitä ollaan ilman pyörää. Ei oo mitään kuulunut sinne. Joku palvelu on, mistä pystyt näkemään sitten ne kadonneet matkatavarat. Mut sinne ei oo päivittynyt vieläkään mitään. Ne meinas, että se olisi aamulla tullut sit mikäli se olisi jäänyt sinne Pariisiin, niin se olisi tullut aamulla. Mutta eipä tiedä, kun ei oo mitään ilmoitusta tullut sinne, että se on ilmeisesti hukas vieläkin se laatikko. No, en tiedä koska se löytyy, toivottavasti nyt pian Nyt ei auta muuta kuin lähtee Helsingistä kotia kohti Ilmajoelle ja jäädä sinne sitten oottelemaan. Seinäjoki. Nyt ollaan aika lähellä kotoa jo. Häiriö tulee hakemaan mua täältä jostakin ja pääsee kotiin. Hää! Tuli vaan! Helppo tulla, ei tarvitse pyörää rihata ollenkaan. Joo. Niin on se helppo tulla, kun ei oo pyörää mukana, mutta kyllä tää nyt vähän perseestäkin jo. Nyt vois sanoa, että reissu oli tässä. Eipä tässä oikein muuta. Nyt pääsee kotiin. Ei muuta kuin eteenpäin. Näyttää siltä, että pyörä tuli justiin kuljetuksella. Tässä nyt on, mikähän päivä nyt on? Nyt on maanantai, koska me nyt tultiin reissusta, mutta pitkään on pyörä odoteltu, mutta täällä se nyt taitaa olla. Tuliko mulle polkupyörälaatikko sieltä? Kyllä, pitäis tulla. Yes. Siellä on. Jes, hyvä fiilis, tuli pyörä takaisin ja pääsee nyt huoltamaan sitä ja kaikkia varusteita. Kaikki retkikamat on oikeastaan tuolla ja valmistautumaan seuraaviin liikkeisiin tosiaan, kun nyt
tää viikko vielä tässä Ilmajoella ja sitten pariksi viikoksi Kittilään töihin. Ja sitten olisikin lähtö Kirgisiaan ja Silk Road Mountain Race. Tosiaan. Niin, paljon mietin sitä, että onko siinä nyt mikään järki lähteä. Ei ole rahallisesti nyt mikään oikein järkevä veto, mutta sitten taas kun miettii, niin tavallaan sellainen 1000 taalan paikka nyt on lähteä sinne, koska millä mä pystyn perustelemaan se? No, elämä on nyt. Ensi vuonna ei välttämättä ole elämää. Ja tai näin niin kuin lyhkäisesti sanottuna, että nyt on mahdollisuus. Ei ole nyt töitä, sellaisia vakitöitä, että tarvitsisi pitkiä loma-anomuksia tehdä ja kaikennäköistä muuta. Ja rahat järjestyy aina tavalla ja toisella jollakin lailla. Ei se nyt tulevaisuutta helpota lähteä nyt taas uudelle pitkälle reissulle ja näin, mutta talvi on tulos, ollaan talvella töissä sitten ja hoidetaan ne jutut sitten sen kautta pois, mutta käytetään mahdollisuus hyväksi ja toteutetaan tavallaan unelmia. Onhan mulla nyt monta vuotta ollut sellainen mielessä, että Silk Road Mountain Race vielä joskus. Se, että se nyt tuli näinkin pian Tour Dividin jälkeen, niin se oli vähän hämmentävä tilanne, mutta mennään näillä. Mennään näillä eteenpäin vaan.